Trapped in the concept, falsely accused was used and misled, bitch. I'm hoping you fucking rest in peace. No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jonttu Velox ja tervetuloa uuteen videopariin. YouTubessa on uusi ominaisuus taas. Että joo. No millainen ominaisuus? No sellainen, että sä voit laittaa hypepisteen, jos joku video saa tarpeeksi hypepisteen, niin se menee sitten hype-listan top 10. Ja joo. Et mullakin on ollut muutaman kerran tätä hypepiste juttu. Et joo. Mut harmi, että mä en voi omaa videota hypettää. Näin on. Joo. Näin on. Aika jännä ominaisuus. En tiedä milloin tänne on tullut. Viime kuussa se tuli, mutta en tiedä miksi on tullut tänne, että voit hypettää. Näin on. Aika jännä. Mut joo, ei voi mitään. YouTube keksii hassuja ominaisuuksia, mutta joo. Se on sitten moro.